Tulisipa Kari-Ketonen tähän. Minä voisin vähän hymyillä. Sun piti selostaa meidän leffakokemuksen. Ai niin. Olimme katsomassa. Tuollainen ötökkä. Aina mä tässä pois. Eikö mä olisin... Miten mä saan sen tarkennettua? Et mitenkään. Fly to the freedom! Kävimme katsomassa Melankolia-elokuvaa ja se oli... Tää sulla on sormille. Jatka. Olimme katsomassa Melankolia-elokuvaa. Ja se oli mielenkiintoinen. Se oli hidastempoinen. Eikä siinä tapahtunut mitään. Siinä ei ollut mitään juonta. Ja yleisö oli haltiossa. Ja kun me vähän supattelimme, vieressämme istunut tyttö sanoi, voitko olla hiljaa? Elokuva oli kiehtova ja älykäs. Elokuvan jälkeen meille teki hirveästi mieli jäätelöä, koska elokuva oli ollut niin rasittava. Tilasimme jäätelöt. Nuori kassatäti palveli meitä hyvin hitaasti. Jouduimme odottamaan 15 minuuttia jäätelöannoksiamme. Sannan jäätelö suli pöydälle. Ja lopulta meidät heitettiin pois. Muovipussi lentää itsekseen. Toi muovipussin lento, mitä mä en nähnyt, oli paljon mielenkiintoisempi kuin se elokuva. Amen. Joka kesti 2 tuntia. Mitä Sanna teki elokuvan aikana? Pelasi Angry Birdsia ja surffasi Facebookissa. Mutta mieleenpainuva elokuvakokemus oli. Muistinko jo kertoa, että meidät heitettiin ulos Tennispalatsin jäätelöbaarista sekä Tennispalatsista. En keksi enää mitään